Hei Tarja, kerrotko alkuun vähän, että kuka sinä olet? No, olen Tarja Eklund ja 51 vuotta, asun Vantaalla Itä-Hakkilassa. Perheeseeni kuuluu aviomies ja 15-vuotias kissaneiti ja sitten poikani, 28-vuotias poikani, joka on naimisissa, hänen vaimonsa, ja sitten lähipiiriin kuuluu myöskin 83-vuotias tappivanhempani sekä 80-vuotias äitini. Suurperhe siis. No joo, tavallaan. No mitä teet työksesi? No mä oon leipomoalalla työskennellyt 35 vuotta. Elannon palveluksessa olin 22 vuotta ja sitten Vaasalla olen nyt ollut 15 vuotta. Mikä saa sinut lähtemään kunnallisvaaliehdokkaaksi? No kyllä se varmasti on se, että kun mulla on näitä luottamustoimia jonkun verran tässä kerääntynyt ja on sitten halu viedä näitä tärkeitä asioita niin kuin eteenpäin ja vaikuttaa vantaalaisten elämänlaatuun sillä tavalla, että kaikilla olisi parempi olla ja elää Vantaalla. Mitä vantaalaisuus sinulle merkitsee? No, kun mä oon itse syntynyt Helsingissä, niin luonto on ollut mulle yleensä aika tärkeä aina. Niin tää Vantaan just tää luonnonläheisyys ja sitten semmoinen pikkukaupunkimaisuus, niin ne on niin kuin vedonnut sillä tavalla, että mä oon nyt ihastunut Vantaaseen ja kovasti. Ja vantaalaisuus oikeastaan se on niin kuin elämäntapa. Pitäisikö mielestäsi pääkaupunkiseudun kunnat yhdistää? No ei ainakaan näillä näkymin ei pitäisi, koska jos puhutaan ainoastaan Vantaan ja Helsingin yhdistämisestä, niin se ei minun mielestä tuo mitään semmoisia etuja niin kuin asukkaille, että se pitäisi sen takia yhdistää, että jos pelkästään ajatellaan elinkeinoelämän ja niin kuin yritysmaailman kannalta, niin ei sen takia minun mielestä vielä pitäisi ainakaan siihen mennä, mutta näitä selvityksiä varmaan kannattaa tehdä kyllä tietysti, ja sitten vaatisin melkein siihen kyllä tuon kansanäänestyksen jonkunlaisen, että saataisiin myöskin se kaikkien vantaalaisten mielipide siitä sitten, että jos tämmöistä ruvetaan sitten puuhaamaan, niin. Mutta ei näillä näkymin. Julkisuudessa on väläytelty tällaista pormestarimallia. Mitä mieltä sinä olet? No se kyllä kuulostaa ihan kivalta ja enkä tietysti periaatteessakaan vastusta sitä, että jos se niin kuin toimii, mutta siinä on monta semmoista asiaa vielä, mitkä pitäisi niin kuin selvittää, että ei se ole ihan niin kuin, että onko tämä pormestari nyt sitten luottamushenkilö vai onko hän virkamies ja mitenkä se sitten valittaisi, että suoralla kansanvaalilla vai valtuustosta, niin siinä on tämmöisiä seikkoja kyllä vielä, mitkä mun mielestä pikkusen kannattaa vielä miettiä, mutta en mä sitä vastusta, niin kuin, en tietenkään mitään tämmöistä kansanvallan lisäämistä millään tavalla, että kyllä se varmaan voi olla ihan hyväkin. Mitä mieltä olet virkamiesten ja valtuutettujen välisestä voimatasapainosta? Onko se oikea vai pitäisikö sitä jotenkin kehittää? No sehän olisi ihan oikein, jos vaan nämä valtuutetut uskaltaisi käyttää sitä valtaa, mikä heille on annettu. Että tavallaanhan virkamiehet vaan suunnittelee ja esittelee ja valtuusto sitten päättää ja valtuutetut. Mutta nyt on monesti mennyt sillä tavalla, että kun esitellään nämä asiat, niin ne esitellään niin, että niitä vaihtoehtoja ei ole muuta kuin yksi ehkä. Ja nämä valtuutetut luottaa sitten niin paljon ilmeisesti näihin virkamiesten asiantuntemukseen, että niitä ei halutakaan kyseenalaistaa. Että enemmän pitäisi valtuutettujen pitäisi enemmän kyseenalaistaa ja miettiä niitä vaihtoehtoja, että onko niitä selvityksiä tehty todella tarpeeksi aina. Että valtaa on, mutta sitä pitäisi enemmän käyttää. No, jos sinun pitäisi valita yksi arvo tai asia, joka määrittää sinua ihmisenä ja elämääsi, niin mikä se olisi? No kyllä se kai on kuitenkin tuo oikeudenmukaisuus niin kuin ihmissuhteissa ja työelämässä, että kaikkiin ihmisiin pitäisi yrittää suhtautua niin kuin tasa-arvoisesti ja oikeudenmukaisesti. Olet nostanut tärkeimmäksi teemaksi kampanjassasi turvallisen arjen. Mitä se sinulle merkitsee? No sitä, että ihmisen täytyy saada tuntea olonsa turvalliseksi koko elämänkaarensa ajan. Että hänellä on tietyt peruspalvelut, ne on tarpeeksi lähellä
Ja ne toimii, ja sitten jos hän sairastuu, hänestä pidetään huolta, ja kun hän tulee vanhaksi, niin hän saa hoitopaikan omasta kunnastaan. Että tämmöinen perusturvallisuus, niin että se pitää niin kuin olla turvattu. Onko sinulla jokin erityisryhmä, jonka asiaa haluat edistää? No oikeastaan mä oon kaikissa näissä luottamustoimissa niin tuntenut olevani vain ihan tavallisten ihmisten asialla. Tavallisten vantaalaisten ja veronmaksajien ihan ikään ja sukupuoleen katsomatta. Miten kunnallisia palveluita pitäisi mielestäsi kehittää? Kunnalliset palvelut pitäisi minun mielestä tuottaa pääasiassa itse. Ihan sen tasa-arvoisen saatavuuden ja valvonnankin kannalta. Ja sitten, että nämä palvelut ja maksut ei karkaa liian korkealle. Ja näitä yksityisiä palveluja pitäisi käyttää sitten vaan niin kuin tukipalveluina siinä tarvittaessa mukana. Et ei liikaa sitä yksityistämistä, että se mun mielestä ei ole hyvä ratkaisu välttämättä. Eräs teema kampanjassasi on viihtyisä asuinympäristö. Mitä se sinulle merkitsee? Yleistä siisteyttä, yleistä turvallisuutta alueella ja harrastusmahdollisuuksia. Ja että tämmöiset varikko ynnä muut haitalliset rakennelmat ja teollisuusalueet sijoitetaan sillä tavalla, että niistä ei ole välitöntä haittaa ihmisille eikä arvokkaita luontoalueita tuhota. Jos mennään seuraavaksi kykyysi edustaa ja johtaa, millaista kokemusta sinulla on tällaista vastaavista tehtävistä? No Hakunilan aluetoimikunnan jäsenenä ja Vantaan asukaspalvelulautakunnan varajäsenenä niin on tullut hyvin tutuksi nämä asukkaiden ja eri alueiden niin kuin asiat, että liikenneongelmat, kaavoitusongelmat, palvelut. Ja sitten kun olen tuolla seurakuntaneuvostossa sekä kirkkovaltuustossa ja seurakuntayhtymän kiinteistöasian johtokunnassa, niin uskoisin, että minulla on aika kattavaa informaatiota niin kuin vantaalaisten eri elämäntilanteista. Minkä takia äänestäjän kannattaa äänestää juuri sinua? No ehkä juuri sen takia, että mä katson, että mulla on nämä luottamustoimet, mitä mulla on, ja sitten niin niistä kaikista on varmasti hyötyä. Ja sitten työelämän asioissa, niin kun olen tuolla Suomen elintarviketyöläisten liiton liittovaltuustossa niin, ja sitten Demarinaisten Uudenmaan naispiirihallituksessa, niin kyllä näistä kaikista varmasti on hyötyä myöskin valtuustotyöskentelyssä. Kiitoksia haastattelusta ja menestystä vaaleihin. Kiitos.